Viimeis kun mä olin täällä, niin mä olin täällä. Oli lunta vähän enempi. 49 Rovaniemelle ja Kajaani on 288. Eli Lapin sodan muistomerkki paikalla ollaan. Ja niin sattui sopivasti, että kellohan on 7 minuuttia yli 11 ja se on ruoka-aika. Mulla ei ole mitään rangia matkassa, mutta ei tarvikkaan nimittäin, kun mulla on sitä pizzapohjaa nyt niin paljon tossa, että jaksankohan mä syödä sen pizzapohjan, minkä mä sieltä Turkinpippuri pizzeriasta 2 mä niitä eilen otin. Ja kun mä katson vaan, kun tuossa on Pääskysen pesää, mä menen tonne syömään istuun, mutta eihän täällä mitään sadaa eikä silleen, minkä takia mun pitäisi päästä suojaan. Pääskynen on tehnyt pesään tonne ylös, niin ei mennä häiritteen. Jossain tuolla. Oh. Ja tässä on nämä sepostukset vaan seinällä nyt paperit kaikki, että mitenkä tää täällä mainostetaan julmaa sotaa Lapissa ja kunnanvirastolta sitä saisi ostaa. Täällä on Ylimaan taistelu maaston polokuja, Reino Kuiri miinakentässä ja vaikka ja mitä. Mä joskus lukasin nää silloin muistaakseni. Mutta tuollahan tuo niin kuin näette, tiivistelmä tästä säpinästä, mikä tässä nyt oli, kun suomalaiset otti yhteen täällä Nixmannien kanssa. Ja ei ollut mitenkään määritteleva juttu, kun tuossa saksalaisethan oli kaivautunut ja osas odottaa, kun suomalainen tulee tuolta noin, niin siinä tuli vähän niin kuin semmoinen selkäsaunan tyyppinen juttu. Eli 7.–9.10. lokakuun 44. Ja tässä äsken tääkin oli yksi tykkipoitero tuossa tien vieressä. Eli Evesti Schülerin johtama vuoristojääkärirykmentti 218 ja Evesti Nordgrenin johtama panssaridivisioonan jääkäriprikaati. Joo, tuossa näkyy jääkäriprikaati. Tuli mettiä myöten tietenkin ja tuossa on tuo Yliportimojärvi. No tuossahan näkyykin tuota tykkiä asema tuossa. Mennään kohta katsoa tievarressa oli tuossa. Tuossahan on kuvattu Saukkojärven tien toisella puolella. Joo. Niin tässähän niin kuin aivan mahtava tuo ollut tuo järvikannas, missä ovat ottaneet sitten saksalaiset vastaan nämä jääkäriprikaatin joukot. Portimojärvi. Siinä on ollut vahvat pesäkkeet. Mutta voisi katsoa tuossa kun jatketaan matkaa. Joo. Info takana. Ai sitä mä en muistanut viimeis kattoa. Katsotaas minkä näköinen täällä on tämä. No onhan täällä vaikka ja mitä. Hoi hirveesti. Kolaarin kirkon kylä palaa ja sodan kylä vallattu kovissa taisteluissa. Oh, Kemijärven kirkon kylä saavutettu. Täällähän on kerätty oikein niinkö pikkasen ollut aktiivisia nämä veteraanit täällä. Lapin sodan historia pintaa syvemmältä. Siinä on vuonna 2002 tehty jotakin tuolta ongittu. Sodan jäljiltä voi metsästä löytyä vielä räjähteitä, johon ei saa kajota. Erityisesti lapsia tulee kieltää koskemasta löytyneisiin esineisiin. Joo, siinä on sitten Lapin sodassa Ranualla kaatuneet suomalaiset. Onhan siinä valtava määrä, jos nämä kaikki on
Ui hirveetä, totahan mä en tiedä, että tommonen määrä. Ranualla kaatunut nää kaikki. Oho. Ranualla kaatui yhteensä 156 suomalaista. Ja ylimaan taistelussa kaatuneita on 101 luettelossa. Oho. Kyllä mä tiesin, että olisi taisteltua, mutta noin paljon. Kahden päivän aikana. Kuudennen divisioonan joukot olivat saksalaisten syöksypommittien kohteena Saukkojärventien risteyksessä, siis Portimojärven itäpuolella, joka voidaan laskea Viinaan, ei kun laskea Ylimaan alueeseen kuuluvaksi. Alue yltää vastakkaiselta laidalta Rovaniemen Ranuan kunnanrajaa asti. Joo. No on. Tareki on käynyt täällä tutustumassa tähän. Tossa on tarkempi sepostus tästä polusta. Mä vaan saattaisin kiertää tämän polun, kun mikähän mulla on mikään kiire, niin mäpäs käyn kiertää. Sieltä on hevosen kenkiä löytynyt maastosta ja joo. Katsotaan vielä menikö tuossa upseereita kaatuko. Luutnantti Luukkonen Kalevi muun muassa, joo. Laesterä Leo, toinen luutnantti. Kersantteja siellä on yli, kersantti Vääpeleitä on alikersantteja. Tuollakin on luutnantti Portin Kara Eino. Joo. Sotatyönjohtaja Lutit. Luutnantit, ne on joutunut sitten, kapteenit ollut siellä teltalla, töpinässä. Näinhän se tahtoo olla. Mutta nyt syödään ja lähdetään sitten kertaa tuo polku. Taistelujen polku. Kierretään, kun on näin hyvä ilmakin. Katsotaan ne kuopat, kuoppiahan siellä. Mutta kiva, kun taas oot sillä kanavalla aktiivisesti. Jatkuvalla syötöllä voisi jopa sanoa.